Hirvi. Hampaaton läski on maistamassa veliksi valkospulin salaattikastiketta. Siinä on käytetä sitruunaa ja ruohospulia. Myös lisäksi. No, minähän olen spulin ystävä. Tuoksu on kyllä ihan miellyttävä siellä. Tehdäänpäs pieni vatkaus ensin. Noin ja sitten lusikka rumaan käteen. Pyöräytetään sinne. Tää ei oo ihan niin lillunkia. Tässä on vähän paksuuttakin. No, sitten maistamaan. Tämä on oikein herkullista. Tosi paljon samaa makua kuin tuossa appan valkospulisillissä se soosi siellä. Ja siitä minä tykkään kyllä tosi paljon. Joo, tämä on herkullista. Tälle minä voisin arvosanaksi heittää 4,5/5. Sen verran namia oli. Mutta jotta ruoka ei olisi liian terveellistä, niin se on pieni myymin ja mutsiskaa himo. Noin, mukavat päivät. Se on moro.